Pimputtelut sikseen. Melkoinen luikautus oli kylläkin. Ei mitään tietoa, että soitetaanko sitä edes oikeasti noin, mutta sinne päin. Sinne päin. Joo. Pelit on menneet ihan okosti. Siis Play & Go pelit. Karka, Wild Frames. Nämä kaikki perus moneymakerit, niin kyllä on. Kyllä on käriseet niin sanotusti. Muillakin kuin itselläni. Onnea vaan kaikille. Ja mä tossa eilen tein ihan omaksi ilokseni sellaisen pienen bonus hunt systeemin. Sataisen iskin inesiiviin ja 40 sentin, 60 sentin panoksella. Paljonkohan mä sain niitä bonuksia? Joku, olisiko 11, 10, 11, 12. Ja ylläri pylläri. Arvatkaa mikä oli niin kuin ei voi sanoa, että yllättäjä, mutta sellainen niin kuin printtaaja. Niin, virallinen nimi alkaa R:llä ja pelipiireissä tuttavallisempi nimi alkaa G:llä. Tarvitseeko muuta sanoa? Lopulta nostin poikkeen 5 huntia. Jotain 530, mitähän se oli lopullinen saldo. 30 ja rapiat sitten hauhuttelin menemään ja 5 hunttia pois. Eli ihan onnistunut bonushuntti. Bonushuntti, mikropanosten bonushuntti. Semmosia kuulumisia. Mutta pitäisikö meidän katsoa ja maistella, minkälainen on R-kioskin, tai anteeksi, R:n pizzapala. Katsotaanko. Semmoinen on kuulkaas R:n pizzapala. Pepperoni. Vai onko se pepperoni? Eikö se ole pepperoni? No, jotain sinne päin. Tämmönen pienoinen nälän herättely eväs. Sanottaako näin? On kuulkaas ihan sanotaan tällaiseksi R:n tuotteeksi, niin tää ei tämä välttämättä ehkä R:n tuote ole. Kyllä tää varmaankin on jonkun muun tuote ja R:llä on sitten lämmitetty. Näin minä voisin kuvitella ja uskoa. Tuskin on R-kioskilla tehty. Mutta anyway ja veni ei. Linkastaan pikaisessa testissä havaituksi arvosanaksi. Nyt menee liian vaikeaksi. 3/5. Erittäin mukavaa sunnuntain jatkoa kaikille ja uuden viikon alkamista odotellaan ja uusien kujeiden myötä, moi moi. Mut guys, teasing is real. Ja sinne, nyt sheriffi viimeiseen. Haista kukkone. Mikä otetaan? Minäpä teen näin. Minä ees katokka. 1, 2, 3. Mä en tiedä osuuko se siihen, mutta mä nyt heiluttelen tälleen näin ja toivottavasti ei osu mihinkään sellaiseen, mihinkä sen ei pidä osua. Mutta NYT ja nyt Hunter. Noniin. Oho, meillä on pikaspinnit päällä.
jotakin, mutta ei toi nyt mikään maailmaa mullistava voitto kylläkään ole, mutta jotakin kumminkin. 7 kertoimella, kyllä toi jotakin maksaa. Hyvä. Kyllä. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Ja huom, emme ostaneet bonusta. Emme ostaneet. Ei, vaan ihan pelkkä ansaittu bonus. Ihan ok. Oli, oli. Ihan hyvä. Oli. Riku, The Wiper Expert. Okei. Okay. Katsotaan tää. Punaista. Hyvä. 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 Punaista. Ei kun noita oranssia. Hyvä. Tää on hyvä. Juu, juu, juu. Mut tiedättekö, trolli, big win, mut ei oo karka. Big win, mut ei oo karka. Kuka tiesi? Ei oo karka. Ei vaan riitä, ei vaan riitä. Ei vaan, kattokaa. No pitää mun trollata teitäkin välillä. Hei, onko siinä? Miks sä siihen pää... Ei jumalauta. Oliko sinä pinkit? Hei, kertokaa nyt. Oliko pinkille paikka? 13. Oliko sinä pinkeille paikka? Kertokaa nyt. Oliko? Riku, oli, noni. Ai, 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 ai. Vit. Okei. Okay. No. Onko tämä niinku game changer, pelin muuttuja? Aha, 3. Hetkinen. Se on muuten... Se on karka. Kyllä, se on karka. Joko saadaanko me nyt tästä ne tuplapinkit? Ainakin pinkit. Anna nyt ne pinkit. Tähän illan loppuun. Illan viimeiset hitaat ja pinkit. Come on. Neljätoista. Vittu, kyllä se jaksaa. Jaksaa trollata. Jaksaa trollata.